perkele. Päivä. Kato haverinen. Mitä se täällä tekee? No, mitä tekee? Yritän kirjoittaa Tappiselta, tämä kyllä tuntuu. Kelle sä nyt kirjoitat? Sille karjan tarkkailijalle Kongi-Kaukkaalle. Avitappa sinä. Minä sanelen ja sinä sitten kirjoitat. No. Mitäköhän sitten panna? No, pannaan niitä terveisiä. Terveisiä. Mitähän tähän tulla muutakin? En minä oikein tiedä, että mistä ne naiset tykkää. No selvitä, mitä sulle on sattunut. No paas sitten siihen, että siemenpotut kylmi. Mitä perkelettä se semmoisella tiedolla tekee? Mä luulen, että alkaa säälistä rakastamaan, kun potun kylmänä. No muotoile mieliksesi. Paasi, että Ylitalon Kustin kanssa oli pirunmoinen kaplakka tuon tien päältä. Minä sanon sille, että jos et piru osallistu tien hiekotukseen, niin lopeta koko kulku. Mikä minä tuon muotoilla? Sitten? Paas sitten vaikka, että velipojan kanssa oli tappelu, kun se oli kärjen muori eläkemarkat kutjuunsa. Semmonen ottelu tuli, että naapurin hullut kuhtu virkakunnan paikalle. Ja paas sitten vaikka, että sika kuoli, kun se nielsi rautanaulan. Vielä he vituttaa ja raskas. Mikä mä tuun? Ja laita sitten vaikka, että saunasytty tulleen juhannusaattona justiinsa, kun oli hirven ruho palavissa. Voroksi palo koko paska. Ja kuloo valvonta, kun ne pörräsi päällä. Saatana, että piti siinä olla riskinä vesiämpärin kanssa. Minua pelotti, että jos siihen vielä palokunta purhauttaa paikalle, niin minähän kärähän hirven talosta. Tämä käytännön asiat kyllä riittää. Nyt pitää tulla jo muodivin rakkaudesta. Paha, että haluttaa. Akaan kuolee vasta 20 vuotta. Ja sitten loppui joku semmonen suuri elämän viisa. Mitä ihmettää minä siihen oikein keksisin? Laita vaikka, että on se melko pitkä pino halkuja, jonka riskimies päivässä hakkuu. Tuo nyt oli ihan uusi tie. Lukasetko välillä, että mitä minä olen oikein sanellut? Rakas Hildur, Pakkasen pulemat terveiset tältä Petkele-perästä. Ajattelin, että nyt kirjoitan armaalleni, vaikka menisi sitten viimeisetkin siemenperunat. Paljon on kerinyt tapahtua sen jälkeen, kun sinun viimeksi kirjoitin. Neuvottelimme naapurin isännän kanssa tien kunnostamisesta. Liikenneyhteydet ovat niin tärkeitä, kun tuokin Eurooppa näkyy yhdentyvän. Keskustelimme veli-hopeani kanssa päivänä muutamana vanhan äitimme tulevaisuudesta, että tällaiset elämän suuremmat asiat eivät jäisi ihan suupuheille. Vahvistutimme sopimuksemme oikein nimismiehellä. Takaiskujakin olen saanut kokea. Karjatalouspuolella on tullut tappioita, mutta ainahan maatalousyrittämiseen liittyvät riskit saattavat realisoitua. Kesken kauneimman suven idyllinen savusaunani syttyi tuleen, mutta olen tottunut ripeään toimintaan, jonka turvin pystyin eliminoimaan suuremmat vauriot. Muisto sinusta ja rakkautemme on antanut minulle henkistä kapasiteettia, jonka avulla olen voittanut kaikki vaikeuteni.
Koska koittaa se päivä, että saan sulkea sinut syleilyn ja suudella sinun ihania huuliasi. Rakkain terveisin PS. Hildur, sinä olet minun elämäni valo. Rakkautesi lämmittää kuin haukupinon palo. Pistä postiin vain. Ei sitä kyllä millään uskosi, että tämmönen tavallinen perukan mykrä osaa kirjoittaa näin näpäisellä rakkauskirjaa.